Terve. Tässä on vähän tämmöisen desavuun tuntua nyt. Tasan kuukausi sitten kävelin tässä ihan samassa paikassa. Ja olin menossa katselemaan, että onko sää pilannut hiihtoladut. Ja siinähän videon teemana vähän oli niin kuin manata sitä, että kevät tuli ennen aikojaan. Ja tällä kertaa puolestaan on tarkoitus tulla katselemaan, että voisiko se kevät nyt vaikka tulla pikkasen nopeampaa. Kun nythän täällä on tämmöstä kivaa jäätä. Että ei ole ihminen koskaan tyytyväinen. Sitten kun tästä sulaa ja kuivuu, niin luultavasti alan valittaa siitä, että kun polku pölyää, kun täällä kävelee. Kaikki on hanurista. Luonto on ihan hanurista. Tänään on muuten joku kansallinen tai kansainvälinen hanuripäivä, että hyvää hanuria vaan kaikille. Tästä kohtaa silloin viimeksi näytin, että miten onnettomaksi on mennyt hiihtokeli. No, nyt se vasta onneton onkin. Eli täällähän nyt periaatteessa pystyisi jo liikkumaan jalkaisin ihan hyvin. Ainut vaan, että tänne pääseminen vaatii tommosen kilometrin taivaltamisen. Sitäkin vaan jäälakeutta pitkin. Mutta kyllähän tää nyt tälleen niinku hiljalleen alkaa olla taas tämmöisessä ulkoilukunnossa. Tuolla tosin on vähän tommosta lumista vielä nuo väylät. Sinänsä jännä, vaikka siihen paistaa aurinko suoraan, niin siltikin on vielä tommonen. Toki sinne on satanut enemmän lunta kuin mitä tähän mäntyjen katveeseen tänne. Otin tuossa ihan pienen termarinkin mukaan ja ajattelin, että sieltä löytäisi semmoisen mukavan suht aurinkoisen paikan, missä voisi vaikka päiväteet hörpätä, niin se sopisi tähän päivän ohjelmaan ihan hyvin. Koittaa löytää. Kierrellään tuonne jonnekin kattelemaan. Ei täällä nyt kyllä kaikki kohdat ihan vielä ole semmoisessa mukavassa kävelykunnossa, mutta katsotaan nyt, jos täältä joku sellainen suht mukava väylä löytyisi. No niin. Siinä sitä jäätason. Tuolla puolella paistaisi mukavasti aurinko. Koitetaan selvitä siinä jotenkin tästä. Täällähän on latu ihan hiihtokunnossa vielä. Miksi minä en tuo suksilla tänne? Perhana. Nyt tää reitin varsi alkaa niin olla maisemalta jo pikkasen mukavampi. Muutama vuosi sitten, kun tästä kaadettiin näitä puita pois, niin tää oli semmonen hakku aukean näköinen. Mutta nythän tänne on sitten jo silloin jääneet taimet ja sen jälkeen tulleet, niin kasvanut sen verran mittaa lisää, että ei nyt ihan niin kuin joka puolelle ympärilleen näe. Siitähän osaava ihminen laskee tuosta, että montako vuotta se on tuossa puu kasvanut. Tai että on se nyt ainakin tuossa kasvanut ihan muutamassa vuodessa mittaa ihan mukavasti. Ja se rumankin näköinen aukea aika äkkiä täyttyy sitten kuitenkin, onneksi. Tässä on sitten tämmöistä vähän tuorempaa aukeita, mitä tänne on tehty. Eihän toi nyt oikein sellainen houkutteleva ulkoilumaasto tai maisema on. Talvella tietenkin lumi peittää nyt pahimmat tuonne, mutta tälleen sitten sulamaan aikaan, niin on se vähän ankeeta. Siinä saa muutaman vuoden taas odotella ennen kuin tuo tosta kaunistuu. Tai tulee esimerkiksi niin kuin tämmöiseksi. Mun perässä tulee joku koira ulkoiluttaja.
yrittää löytää joku potero jostain. Kaivautuu piiloon. Meinaisin jo liukastua äsken. Ne oli enää silleen niinku muutamasta asteesta kiinni, että olisi keikahtanut hanurilleen. Tuolla olisi tuommoista aurinkoista metsäreunaa, mutta jostain syystä minä nyt tykkään kävellä täällä suurin piirtein umpijäisellä ja hengenvaaraisella polulla. En taas mitään tolkua tässä hommassa. Tää on semmoista aluetta, missä minä aina silloin tällöin kesäisin käyn pyörähtämässä ulkoilulenkillä. Ja noin ekohippinä keräilen täältä roskia pois, mitä nämä meidän tulevaisuuden toivot ihmistaimet tänne levittelee, kun ne ei jaksa millään kantaa pois tyhjä paperipussia tai karkkipussia tai mitään muutakaan. On pakko jättää tänne. Sitä ei tykkää. Siellä siintää puitten lomasta Pielisjoki. Tää on silleen mukava reitti kesällä mennä tästä, että voi ihan rehellisesti sanoa menemässä täällä niinku vesistöjen äärellä silleen niinku näennäisesti ainakin. Virtaavaa vettä. No niin. Siinäkin tommonen pullonkorkki. Siihen kun joku pelikaani tukehtuu täällä, niin onko sitten taas kivaa fiilis kaikilla? Niin. Niin, tästä kun kipitellään tonne ylös, niin jos siellä vaikka joku kiva kannonnokka löytyisi, mihin istahtaa karhuja tiirailemaan. Ui, jes! Lisää jäistä pintaa. Huipulla ollaan. Tai noin nyt ihan huipulla. Tää oikein mikä mäkikä edes on. Ollaan kuitenkin täällä nyt. Etsitäänpä joku tosi veikee paikka, mihin istahtaa. Olisiko tuolla? Tästähän löytyy aika mukava paikka. Aurinko paistaa kivasti. Tuuli tulee takaa. Tässä on tämmönen kaatunut hetkinen mänty. Ja saatte nökötellä siinä männyn juurakolle. Tein ihan termarissa teetä. Noin. Otin mukinkin ihan erikseen mukaan. Ja sitten meillä on vielä puolikas eilistä alennuspullaa. Sehän passaa tähän oikein mainiosti. Hiljasta on. Mitä nyt joku muovipussia rapistelee tässä? Nami. Annin herkku pitko. Näppärä tämmönen pieni termari, mistä voisi juoda ihan näinkin, mutta otin silti mukin erikseen. On silleen fiinimpää. Meinas tulla, että tip-tip, mutta aika kippis. On ainakin riittävän kokoinen kahvipullo. Mutta joo, keitäkään teki vaikka, no, siinä vaiheessa kun tämä tulee ulos, niin aurinko on kyllä jo laskenut, mutta huomesta silmällä pitäen. Keitelkää päiväkahvit, teet termariin ja vähän nisua mukaan ja lähtekää nauttimaan hyvästä kevätilmasta. Näitä on minun mielestä tiedossa, niin kuin, tiedossa ympäri Suomea tässä seuraavat päivät, että ei muuta kuin kölkyn ja jotakin tai sinne päin. Terveen!